Isossa Britanniassa viettiin hiljattain ensimmäisiä kruuniaisia yli 70 vuoteen, kun Charles III tai suomalaisittain Kaare III sai kuninkaan kruunun päähänsä. Suomi onkin Euroopan mittakaavassa pienoinen poikkeus, sillä meillä ei koskaan ole ollut itsenäisyytemme aikana valtionpäämiehenä kuningasta. Mutta vain täpärästi. Kun Suomi julistautui itsenäiseksi joulukuussa 1917, sen itsenäisyysjulistus määritteli uuden valtion hallitusmuodoksi tasavallan. Viralliseen valtiojärjestykseen tätä ei kuitenkaan ehditty kirjata, sillä lain kirjoittamisen keskeytti tammikuussa syttynyt sisällissota. Sodan jälkeen sekä oikeiston että vasemmiston edustajat toivovat maahan vahvaa johtajaa, joka voisi tasapainottaa jakautunutta nuorta maata. Kuitenkaan kysymykseen siitä, tulisiko tämän vahvan valtionpään olla presidentti vai kuningas, ei ollut puolueiden sisälläkään yhdenmielisyyttä. Monarkian kannattajat uskoivat, että puolueelämän ulkopuolinen kuningas olisi kansaa yhdistävä ja vakauttava tekijä. Olihan Suomi tähän mennessä aina ollut monarkia. Kuningas olisi ollut heidän mielestään pätevä asettumaan vastapainoksi liialle demokratialle ja kansan valitsemille sivistymättömille edustajille. Kuninkaan oli myös ehdottomasti oltava saksalainen. Olivathan suomalaisten siteet Saksaan vahvat, ja sekä saksalaiset että Saksassa koulutetut jääkärit olivat olleet tärkeässä osassa Suomen sisällissodan voitossa. Monarkiaa kannattivat pääasiallisesti konservatiiviset ryhmät sekä suomen että ruotsinkielisten joukossa. Tasavaltalaiset puolestaan pelkäsivät, että kuninkaan nimittäminen olisi askel taaksepäin Suomen kehitykselle ja vapaudelle. Muistissa melko tuoreena olivat vielä 1900-luvun alun venäläistämistoimet, jotka olivat lähtöisin tsaarin määräyksestä. Ulkomainen kuningas koettiin myös uhaksi Suomen itsenäisyydelle ja riskiksi joutua suurvaltojen nukkevaltioksi. Kuninkuus ylipäätään nähtiin Suomen sopimattomana, eikä varsinkaan talonpoikaisväestön arveltu hyväksyvän sitä. Sisällissodan jälkeen keväällä 1918 koolle kokoontunut eduskunta oli hyvin oikeistovaltainen. Suurin osa vuoden 1917 vaaleissa valituista sosiaalidemokraateista ei saapunut paikalle, peläten, ehkä syystäkin, sisällissodan jälkeisiä punavainoja. Monarkisteilla oli tässä kokoonpanossa enemmistö, ja he tiesivät, että seuraavien vaalien jälkeen sitä heillä todennäköisesti ei enää olisi. Toukokuussa valtaan valittu Juho Kusti Paasikiven johtama hallitus yrittikin saada uuden monarkistisen valtojärjestyksen eduskunnan äänestettäväksi mahdollisimman pian. Esitys ja sen muunneltu versio kuitenkin molemmat kaatuivat eduskunnan täysistunnoissa. Päätös valtiomuodosta myös äänestettiin odottamaan seuraavan eduskunnan käsittelyä. Tämän vuoksi monarkistit päättivät turvautua Ruotsin vallan aikaiseen vuoden 1772 asetukseen hallitusmuodosta. Sen pykälä 38 määritti, että hallitsijasuvun kuollessa sukupuuttoon tuli säätöön kokoontua valitsemaan uusi kuningassuku. Eikö näin ollut juuri käynyt tsaari Nikolas II? Ruotsissa tämä hallitusmuoto oli kumottu jo 1809, mutta koska Venäjän alaiseen autonomiaan siirtyessään Suomi oli sanonut pitää Ruotsin ajan lait, tämä laki oli edelleen Suomen kirjoissa. Päätös käyttää tätä pykälää oli ristiriitainen jopa monarkistien keskuudessa. Siitäkin huolimatta valtionjohtaja Per-Evigt Svinhufvudin johtava komitea lähti Saksan kuningasehdokkaita valitsemaan. Harkittuja kuningasehdokkaita olivat muun muassa Saksan keisari Wilhelm II poika Oskar, Mecklenburgin herttua Adolf Friedrich ja jopa Ruotsin kuningas Gustav V poika prinssi Wilhelm. Lopulta sopivaksi ehdokkaaksi valittiin Hessenin prinssi Friedrich Karl Ludwig Konstantin von Hessen-Kassel. Friedrich Karl oli aluksi yllättynyt tarjouksesta, mutta pohdinnan jälkeen 9. syyskuuta hän ilmoitti suostumuksensa ja ehtonsa kuninkaaksi asettamista varten. 9. lokakuuta kokoontui eduskunta viralliseen kuningasvaaliin. Monarkian kannattajat olivat aavistuksen tasavaltalaisia runsaslukuisimpia ja virallisesti äänestivät Friedrich Karlin Suomen kuninkaaksi. Monarkia kuitenkin vaati uuden monarkin virallisen suostumuksen ja sitä lähetettiin Saksaan toimikunta hakemaan. Suomessa puolestaan alkoivat kruunaisten ja uuden ajan valmistelut. Kruunaiset Turun tuomiokirkossa, uuden kuninkaallinen valmistelu, kruunun suunnittelu ja virallisen protokollan kehittely. Kauan eläköön Suomen kuningas Fredrik Karle. Suomen lähetystö tapasi Friedrich Karlin noin viikkoa myöhemmin.
Kuukaudessa tilanne sekä Euroopassa että Saksassa ovat kuitenkin muuttuneet paljon. Varsinkin Ranska ja Iso-Britannia olivat kuninkuushanketta vastaan, ja myös Saksa epäröi sen järkevyyttä. Saksan tilanne ensimmäisessä maailmansodassa oli myös heikentynyt, ja tällaisten hankkeiden pelättiin sekoittaa rauhanprosessia. Friedrich Karl ilmoitti lykkäävänsä päätöstään, ja jopa kuningasta hakemaan tullut toimikunta näki parhaaksi odottaa tilanteen kehittymistä. Päätös oli lopulta järkevä. 9. marraskuuta Saksan vallankumous syöksi keisari Wilhelm II vallasta, ja 2 päivää myöhemmin Saksa allekirjoitti aselevon. Myös Suomessa monarkiaa kannattaneet tajusivat, että kuninkaan nostaminen valtaistuimelle ei olisi enää järkevää. Paasikiven senaatti erosi, ja uusi sekä monarkisteista että tasavaltaisista koostuva hallitus muodostettiin viemään Suomea seuraavia vaaleja kohti. Friedrich Karl virallisesti kieltäytyi kruunusta 14. joulukuuta Suomen valtionjohdon pyynnöstä, sillä esimerkiksi Iso-Britannia ja Yhdysvallat ovat asettaneet monarkian perumisen Suomen itsenäisyyden tunnustamisen ehdoiksi. Maaliskuun 1919 eduskuntavaaleista tuli tasavaltaa kannattavien murskavoitto, ja 17. heinäkuuta 1919 valtionhoitaja Mannerheim vahvisti eduskunnan hyväksymän uuden tasavaltaisen hallitusmuodon. Ensimmäiseksi presidentiksi eduskunta valitsi jyrkästi tasavaltaisen Carl Juho Ståhlbergin. Näin Suomessa tuli tasavalta, ja kuningasajatukset haudattiin pikkuhiljaa vähin äänin. Mielenkiintoisia yksityiskohtana kuitenkin 2 monarkiaa kannattavaa poliitikkoa, I.K. Paasikivi ja P.E. Svinhufvud, tulivat myöhemmin toimimaan tasavallan presidentteinä. Myös yksi aatteinen on tässä virassa kuitenkin toiminut, Carl Gustaf Mannerheim.